Moikka moi pitkästä aikaa. Talvi tulla tupsahti Mikkeliin ja lunta tuli tosi paljon ja aika kirpsakka pakkanenkin tänään oli noin, ehkä olisiko ollut 12-13, nyt on laskenut 3 asteeseen, mutta oli niin upean näköinen päivä, kuten takaa auringosta näette, että oli pakko tulla käymään täällä meidän tontilla ja katsotaan, että mikä on meininki. Ja mä ajattelin, että mä yllätän, tuolla näkyy se meidän tontti tuolla takana, mä ajattelin, että mä yllätän noin meidän miehet, mä toin kahvia ja pullaa tonne autoon mukana, niin mä käyn moikkaamassa ja kattelemassa vähän mitä kuuluu näin tämmöisenä ihanana, vähän voisi sanoa, että helmikuisena kelinä, niin kohta nähdään. Kiitoksia vaan Tiinalle, saatiin kahvit tässä ja täällä Salaoja putkia viritellään tälleen rapsakkaassa talvisäässä. Ja Saimaakin meni viime yönä nyt sitten jäähät täällä, että kansi tuli tuohon ja työt edistyy nyt ihan tässä tälleen talvivauhtia. Nyt on silleen historiallinen hetki, että mä oon ihan ekaa kertaa nyt seison tässä meidän olohuoneessa. Tuolla on täys touhu takana ja kävelläs nyt tätä meidän aika ihanan näköistä olohuonemaisemaa kohti. Tässä se sitten on. Saimaa. Ja nyt on niinku olohuoneen etureunassa. Täytyy kyllä sanoa, että aika hiljaiseksi vetää tää ihana kaunis maisema. Vajaa puoli vuotta ja kohta tässä seisoskellaan ihan valmiissa talossa ja meidän tulevassa olohuoneessa. Hyvä fiilis. Meidän miehillä täällä, jotka on töissä, niin on hyvä fiilis ja tästä tulee ihana koti.